Pitääkö helikopterille laittaa bensaa? Eikö ne toimi sillä potkuriutulla? Ai akkuako meinaat, ei kun se mikä siinä päällä XD. Totta kai sen pitää jollaisen potkurin pyöriä niin liimaa. Siinä on moottori, joka pyörittää sitä. Ai siihen kohteen suksen kettiin, anteeksi mitä? Siis siellä ylhäällä on se pyörivä juttu, niin siihenkö pitää laittaa bensaa? Ei kun moottori, mut eikö se toimia kuulla? Ei siihen tarvita muuta kuin se propello. Mikä on propello? Se on se mikä on siellä